Laitaanpas harjoittelemaan tuota katiskan käyttöistä vähän enemmän, että oppis tätäkin jollain tavalla. Ei kun tähän vaan vakio ahven paikalle ja siellä on nyt nämä havut kutualustoina nielu auki ja ei kun pyyntiin vaan. Mentiin vaan tuohon omien verkkojatojen viereen ja otetaan verkot pois. Katsotaan mitä tälle tapahtuu. Pidetään tässä pari päivää ja vaihdetaan paikkaa ja sitten nähdään, että no, se piti mennä suoraan. Se on siinä. Sillä kyllä ahventa. Yksi hauvanpötkylä. Pientä ahventa on. Yhtään isompaa, yksi tuommoinen. Sitten tuommoinen 3 kilon hauki. Me laitetaan nämä. Sen verran pientä on tuo ahve, että mikähän kasvama koko sakki. No, oli siinä kyllä nyt sitten niinku ahventa, mutta pientähän se oli. Ja me panna uusiksi sitten. Auki. Pitäisikö se laittaa aavistuksen syvemmälle nyt? Tässä olisi vettä. Se nielu lähti tuonne rantaan päin. No niin. Kokeillaanpa uudestaan. Isompi vene. Toivotaan, että on isommat kalatkin. Oli kyllä tosi vaatimattoman pienet ne. Ensimmäisen koko kerran. Ahvenet. En osaa kyllä sanoa, onko se normaalia vai eikö se ole normaalia. Ups. Hauki oli iso, se päätti tuonne jalostukseen. Nonni.
Nostetaanhan katiska pois. Se tulee semmoista 5 metrin vedestä nyt. Onko sillä taas hauki vai me? Oh. Se ainakin hauki. Haukia. 50 sormenpään mittaista ahvenia. Joo. Mitä mä tästä sanoisin? Tässä on mitta. Ei sanota mitään. Jatketaanhan kokeilua. Vaihdetaan paikkaa. Se oli tässä rannan tuntumassa ja nyt mä otan tehdä sille, että mä vien sen tuonne pikkasen tuonne kauemmas tästä rannasta. Annan sitten mä tähän tuttujen saarien etupuolelle nyt. Siinäpähän kun on. Siinä on nyt tämmönen harmaa nuori lokki. On vähän vaikea tunnistaa, että mikä lokki se on. Hän on nyt kyllä spesiaalisti määrittelemään noita lajeja, mutta todennäköisesti se on harmaa, tai siis onkin harmaa tai selkälokki nuori. Siinä on tullut naurulokitkin. Elikkä on 2 mustapäistä lokkia, naurulokki ja pikkulokki. Naurulokki on tietysti suurin piirtein tuttu kaikille. Pikkulokki on vähän ehkä tuntemattomampi. Se on vähän pienempi kuin tuo naurulokki. Pesi yhdyskuntina tuolla jossain kosteikoilla ja semmoisilla paikoilla. Naurulokkikin on taantunut hirmuisesti. Se on ehkä siellä Etelä-Suomessa vähän semmoinen, pidetään tämmöisenä kiusalintuna, mutta kyllä se täällä on ihan täysin luonnonvarainen ja luontoon kuuluva lintu. Vesin olla esimerkiksi noilla luodoilla. Tosiaan on meikäläisen laji tämä katiskapyynti. No siinä on nyt siinä on yksi otettava. Toinen. Kolmas. Loppu onkin niin pientä, että ei me no.
Siinähän oli jo vähän isompi. Panna säppi kiinni. Liian monta käkeä. Hauska tuo toinen ääni. Olisiko se se aika, että otetaan katiska nyt ylös vähäksi aikaa. Sekin. Ja viritellään se sitten uudestaan myöhemmin. Jonkinnäköinen testaus kuitenkin nyt suoritettu sitten tälle. Ahve, mikä meni, niin se on aika pientä. Muutamia semmoisia otti ahven ja pari haukea. En tiedä, onko tämä sitten niinku normaali katiskasaalis vai normaali ja huonompi. En osaa siihen sanoa, mutta jotakin kuitenkin on ollut. No ei se kyllä. Meikäläisen katiskapyynti on paljon mistään kotoilla. Sormenpään kokoista ahventa.